No niin, morjestaa kaikille. Tänään on sunnuntai ja raaka-aineella on keikka tossa Kansalaistorilla Helsingissä. Osana torella tavataan kietuetta ja sinne suuntaan myös minä. Ja mä lähden heilun kameran kanssa sinne ja kuvailen vähän chattiin. Et ei siinä, mukava nähdä taas pitkästä aikaa ja nauttikaa videosta. No niin, nyt aletaan lähestyä pikkuhiljaa tori uuden ja kovia on hiljasta vielä. Ei hirveänä porukkaa näin ole mun mielestä ollut. Mutta eiköhän tää tästä vielä lähde liikenteessä, jos on about vartti reilu aikaa ennen keikan alkuun. Katsotaan saadaanko sinne Helsingissä lähtemään lahtelaiseen menoon mukaan. No niin, tervetuloa jo legendaariseksi muodostuneeseen Toreilla tavataan Rekkarock-kiertue tapahtumaan. Antakaa itselleen aplodit, että olette päässeet parhaaseen tapahtumaan ikinä. Idea on hyvin simppeli. Kaksi loistavaa orkesteria ovat nyt kiertäneet Suomea käytännössä 5 päivää. Meillä on 10 keikkaa takana. Aloitettiin viime keskiviikkona Lahdesta. Ja Rekkarock-kiertue oikein päättyi tänne Helsingin Kansalaistorille. Tämä ei olisi mahdollista ilman sponsoreita. Nivalan nosto ja kuljetus on tarjonnut meille tämän rekan. Hieno homma, että päästiin tällä kiertämään. Kiitos Villelle. Sitten T-Boylille. I love T-Boyl. Tunnustakaa väriä. T-Boyl on tarjonnut molempiin kulkuneuvoihin dieselit. T-Boylille iso lapanen. Sitten tietenkin ilman Viper Soundia, raakainen musiikki on panostusta. Tämähän ei ole mitenkään näin siisti juttu. Euroket Oy on tässä mukana. Ravintola Arvid ja ravintola Pikkuhukka. Ja sitten jaamme tietenkin teille tuollaisia, tietenkin, 7 litran pantillisia kierrätysämpäreitä, missä on tuollaiset hienot toreilla tavataan tarrat. Poimikaahan omanne, niitä on noin 50 tuolta käteni osoittamasta suunnasta voitte hakea sellaiset. Ja korostan sanaa ilmaiseksi. Kyllä. Mutta pikemmittä puhetta toivotamme lavalle ensimmäisen loistavan artistin. Hyvät äistä herrat, Raaka Aine! Aallon harjaat, ahdistuskohtaukset. Olet se, joka saa mut edes jotain tuntemaan. Säkin olet niin vallanhaluinen. Kangastus, joka pitää mut polvillaan. Näen sut joka puolella, kuitenkin niin kaukana. Joka näyttäytyy sun kautta vaan. Ja se tiputtaa niin korkealta, että tiedä koska on pohjalla. Sairaan kaunis maailma, joka näyttäytyy sun kautta vaan. Ja se karkaa aina uudestaan, mut mä jahtaan sua kunnes kiinni saa. No niin, raaka aine. 11 keikkaa putkeen. Mitkä on fiilikset? Hyvä fiilis. Aivan helvetin väsynyt. Anteeksi, en kiroillut äsken, mutta on rankka reissu, mutta niin ihana oli. Kertokaa vähän tästä story-tapahtuman jutusta, mikä tää oli. Toi hullu tossa oikealla keksin. Okei, mistä tää lähti liikenteelle? No, toisinpäin niin laulaa ja matimaajatuksesta. Okei. Haluttiin viedä musiikkia mahdollisimman lähelle ihmisiä ja tehdä se niille mahdollisimman helposti tulla paikan päälle. Kiitos, lähtee. Vanha ajan katusonto meininkiä. Okay. Plus haluttiin itse soittaa joka kaupungissa. Päästiin tälleen soittaa joka paikkaa ilman mitään vestareita tai muuta. Missä on ollut noista 11 keikasta niin paras meininki? Tai missä on ollut eniten porukkaa liikenteessä? Eikö se Lahti ollut aika kova kyllä heti alussa? Se oli kyllä yllättävän kova.
10 aamulla keskiviikkona. Lahti oli aika jees. Mutta oli kyllä hyviä muitakin. Mikkelistä oli niin kaunis ilma, että siellä oli hyvä meininki. Myös Saarijärvi yllätti positiivisesti. Pienin paikkakunta näistä yhdestä toista. Niin siellä oli kyllä taas tosi hauska meininki. Kertokas vähän näistä teidän, että nyt julkaissut 2 sinkkuun. Ja mistä ideat musavideoihin ja yleensäkin? Hyvä kun kysyit. Me päätettiin, että tänä vuonna ei tehdäkään levyä vielä, vaan tehdään sinkkuja ja musavideoita, koska ihmiset kuuntelee yksittäisiä biisejä ja haluaa katsoa videoita. Niin tehdään tässä vuoden aikana useampi. Meiltä tulee siis vielä pari lisää tänä vuonna. Ja sitten meillä alkaa olla sen verran jo biisejä, että sitten vuoden alussahan voisi sitten ehkä levykin tehdä. Okei. Ideat niihin videoihin. Niin, ja varsinkin toi Kuolematon musavideo. Ja yleensäkin se biisi niin on saanut aika paljon julkisuutta nyt tässä lähiaikana. Että mistä siihen idis löytyy? Ainakin Kuolemattomasta voi sanoa sellaisen jutun, itse asiassa Timo pitäisi säveltää ainakin varmaan muistellakin, että mä en ihan väärin muistanut, eikö se ollut tavallaan niin, että sitä alun perin suunniteltu vähän niin kuin eri projektiin varten alun perin. No se oli semmoinen biisi, mikä mä tein, että mä en silleen miettinyt, että se olisi tullut meidän bändille, mutta siitä tuli sitten aina selvä hyvä biisi. Kuunnellut sen jätkillä ja ne oli silleen, että vittu, että otetaan tää meille. Sori vaan Timppa, me omitaan tää nyt. Niin. Joo. Kyllä se taipuu kuitenkin meillekin. Kyllä. Ja video tietysti tuli sitten tuotantoyhtiöltä. Joo, se oli heidän. Tuottaja kuunteli biisiä paljon ja sai sieltä idean sitten tommosen hienon video. Joo, täytyy sanoa, että molemmat sinkut mitä olette nyt julkaissut, niin helvetin kovia. Sairaan kaunis maailma, 6/5. Samaten toi Kuolematon. Loistavaa, kiva kuulla. Kiva kuulla, että maistuu. Kyllä. Sen takia tätä tehdään, että jengi tykkää. Pitää tästä kysyä vielä. Kertokaa tämä idea. Se on just ämpäri. Se. No niin, noista ämpäreistä kun kysyit, niin me huomattiin tuossa keväällä, että aika monessa avajaisissa ja erilaisissa tilaisuuksissa ympäri Suomea jaettiin ilmaisia ämpäreitä ja jengi kuulemma jonotti siellä. Me ajateltiin, että hei, tämä on aika kova juttu meillekin, että jos jengi jonottaa jossain kaupan ulkopuolella ilmaista ämpäriä, niin ehkä tulee nyt katsoa myös rockia saadakseen ilmaisen ämpäriä. Joten oltiin yhteydessä tuonne ämpäri.fi-firmaan ja hienosti lähtivät sponssaamaan meitä. Saatiin sieltä 5,500 ämpäriä, jaettiin 50 joka paikkakunnalla. Huikeesti kauppa kävi. Ilman ämpäri maistui suomalaisille. Kyllä. Joo, mutta ei mulla varmaan tässä päästän teidät purkaa kamoja. Jos saatte nyt sanoa jotain nykyisille ja tuleville raaka-ainefaneille, niin eittekää jotain tiukkaa settiä. Hyvää fiilistä!